Me ollaan Viking Isabellalla tällä hetkellä ja tänne on lähtenyt 4 bussillista Ilveksen kannattajia. Kaikki näyttää hyvältä. Täällä on ihan oikeesti, jos katsellaan tätä hommaa, niin täällä on jumalattoman paljon Ilveksen kannattajia. Me ollaan täällä kuitenkin 4 bussin voimalla pitämässä hyvät bileet ja jotkut vetää hyvät kännit. Itse alkoholia käytä, mutta siitä huolimatta. Mikä meistä tekee oikeasti niin erikoisia on se, että eihän tää jengi niin lakkaa kannattamasta tätä joukkuetta, joka ei oikeasti ole antanut meille 30 vuoteen kohta. Käydään katsomassa, mitä joukkueelle kuuluu. Me pidetään täällä hauskaa, me otetaan kaljaa. Ei tässä ole mitään muuta järkeä. Tää on Tampereen Ilves. Tervetuloa kaikille. Täällä on paikalla Ilves-faneja ja Ilves-henkistä väkeä ja tietenkin Ilveksen lähes koko joukkue. Mitäs meillä on ohjelmassa tänään, Lasse? Miten se systeemi menee, että kun valitaan joukkueen kapteeni, päättääkö sen pelaajat vai valmentajat vai millä perusteella joukkueeseen kapteeni valitaan? Kyllä vaihtelee, jossain seurassa on pelaaja, jossain se on valmentaja. Meillä itse oli timoinen pelaajien kesken ilmeisesti viime kaudella mutta vaikka sinne loppuperäisesti on sitten valmentajat. En oikein osaa siihen sanoa, että kuka sen viimeisen päätöksen muun suhteen teki, mutta tässä se ollaan. Onko se muuten ensi kaudella kapteeni, onko se jo päätetty? En osaa sanoa. Ja sitten Masi haluaa ottaa sitä suurta vastuuta harteilleen. En ole muuttu syrjää. Sulla on pitkä sopimus Ilvekseen. Tietysti perhesyyt on yksi, miksi halusit palata Tampereelle varmaankin. Onko vielä, onko muuten, mä en muuten tiedä, onko sun sopimuksen sellainen pykälä, että sä saat lähteä ulkomaille, jos haluat? No joo, kyllä siinä sellainen pykälä on, että halutessa voi lähteä, mutta se ei välttämättä ehkä niin ajankohtaisesti, mitä nyt on. Tavoitteena olisi pysyä muutaman vuosien terveenä ja ennen kaikkea saada tamperelainen tieto ja etunenässä Ilves, niin sinne sarjataulukon kärkeen. Se olisi hieno homma. Mikä sun viesti olisi faneille? Aika kiitettävä lukema kuitenkin. Tampereelta asti laivalle lähtenyt tosiaan melkein 200. Se on iso määrä ja se on hieno totta kai nähdä, että paljon on kiinnostuneita. Kadit tulee tukea joukkuetta ja se on ainoa mitä haluan sanoa ja toivon, että totta kai itsekin, että tästä eteenpäin me pystyttäisiin tietynlaisesti niin kuin mukavammassa ilmapiirissä ja aidosti juhlimaan jotain saavutettua. Tässä on muutama viime kausi Tampereella on ollut vähän sellaista ulkomailla puolella lentämistä ja se, että saadaan Ilves taas kunnolla sinne kiertokartalle mukaan, niin sittenhän toivottavasti tulee vielä muutama bussilasti niin lisää väkeä tänne ja saadaan olla aidosti ylpeitä siitä, että ollaan Ilves. Kiitoksia Martti Järvesti. Tää on mukava yllätys näin, kun Ilves-kannattajana tavalliselle risteilylle lähtee, että täällä on tämmönen Ilves-henkinen tapahtuma. Että mikä sai lähteä Ilves-risteilylle? Itsehän en harrasta Ilvestä sillä kuin vakavassa tietää. En käy näissä tapahtumissa juurikaan. Mutta mä kuulin, että Ruotsista saa halpaa voita. Niin sä vaan luulit. Mä luulin vaan. Kuulin ja luulin. Mun mielestä
tää osoittaa hienoa omistautumista. Siis Paleface säväytti mukaan presidentin linnassa, kun sillä oli tennarit puhun kanssa. Mutta hän on sieltään Ilves Reinosia puhuttanut. Myös tää osoittaa hienoa omistautumista. Ja sen verran korjausta tuli Kankarilta itseltä, että otteluita ei ollut kuin 125, eli ei juuri mitään. Helvetillä sulla riittää aikaa. Mulla on, nää on aika kysymyksiä nää. Reissussa on käynyt ja minkä paikkakunnan ottaisit ylitse muiden, mikä niillä lähtee mieluiten? Ja niinku vieraspelipaikkakunnolla, niin lähtee mieluiten. No siis... En päätä. Ihan, mulla on porukalla niin enää sopiva. Niin, mitä pidempi reissu, sitä kivempaa vai? No, pääasiassa on. Mutta jos mä sanon tässä samaa, niin ihan vaan hirveästi paljon kiitoksia. Jokaiselle ihmiselle. Hienoa omistautumista Ilvekselle. Raivua taapua. 125 ottelua viime kaudella. Aivan fantastista. Ja tämän jälkeen otetaan lavalle, esitellään uusimpia Ilves-pelaajia. Lähdetään viime kaudella joukkueeseen liittyneistä kesken, vaikka ne ei ole faneille sen, eikä kellekään muulle sen enempää keretty esittelee. Samin parhaita kavereita. Samuli Kivimäki, tervetuloa. Samuli, tuu tänne. Korjaus edelliseen, palkitsemme 2 pelaajaa. Sä oot korjaillut tänään jo jonkun verran. Aamusta saakka. No aamusta ja aamusta. Määrittele aamu. No olisin aloittanut yhdessä ajoin, mutta pidin aamupalalle eka. Muija pammatti aamupala. No niin. No niin. Asiaani. Juu. Fanit on äänestänyt pelaajia. Ja palkitaan 2 parasta. Sieltä 2 lähdetään. Annetaan raikuvat aplodit Jesse Niimäki. Fanien toiseksi suosituin pelaaja viime kaudella ja palkintona on 6 lonkero. Pettymys oli suuri. Eikö siellä lonkero? Mitä siellä on? Näytä. Mailataituri Jesse Niimäki viehättää faneja tietysti vuodesta toiseen. Jatkat siitä Ilveksessä ensi kaudella, eikö niin? Kyllä. Ja hyvä niin. Ja onko se nyt varmaa, että pelaat Ilveksessä vai näytätkö kesken kauden Venäjällä? Ei, no ei se ole tietysti peilistä. Jos sieltä hyvä tarjous tulee, niin tietysti hankala sanoa ei. Hyvä. Loukkaantumisista ei yleensä puhuta, mutta sä olit viime kauden lopussa vähän huolikuntoinen, välillä pelasit, välillä ei. Mikäs nyt on tilanne? No keskiviikkona me pääsen leikkaukseen, niin saadaan sitten kaikki vammat korjattua. Mutta on kauden alussa heti pelikunnossa tällä tiellä. Jos ei mitään erikoista tapahdu siinä, niin oon kunnossa, mutta ei niistäkään välttämättä aina tiedä. Fanien vuoden pelaaja porilainen Tampereella Masi Marjamäki, tervetuloa. Valitseva vuoden pelaaja Masi Marjamäki. Olutta sai. Varmaankin suurin syy, minkä takia fanit ovat sinua äänestäneet, on se, että riippumatta siitä, minkälainen tilanne joukkueessa oli ja miten pelit kulki, asennevammasta sua ei ainakaan voi koskaan syyttää. Eli hieno taistelija ja myöskin osoitti sitten viimeistään karsintasarjassa, että maalintekijänäkin aivan kestävän. Uskotaan, toivotaan. Kiitoksia. Kiitos Masi Marjamäki, fanien vuoden pelaaja.
Mikä sut pistää lähtee tämmöiselle reissulle? Suomi ja Ilves. Suomi ja Ilves. Mutta mitä juhlittavaa Ilveksessä on oikeasti, jos ajatellaan mennyttä kautta, niin mitä juhlittavaa? En osaa sanoa. No täältä tulee mielipide. No eiköhän tää päätavoite on se, että Ilves pysyy kuitenkin liigassa ja nyt on kuitenkin kotikisa käynnissä, niin katsotaan ensi kaudella eteenpäin, että jos sitten ensi kaudella Ilves-ristillä juhlitaan sitten vaikka Suomen mestaruutta, niin periaatteessa on tämmönen ihan normaali kauden päätöshistoria. Muutenkin olisin tänne tullut vaikka ei olisi ollut kuitenkin hattaa. Ootko sä ollut aina Ilveksen kannattaja vai onko tuo mies vetänyt sut tähän touhuun mukaan? No, mä oon joskus ollut Tappara, mutta nyt on Ilves. Hyi, olko. Mutta eihän sitä takkia tollaan voi kääntää. Kyllä se vaan kääntyi. Siellä on ilmeisesti herralla jonkinnäköinen vaikutus tähän, minkä takia takki on kääntynyt, onko noin? Ei mä nyt ei mulla ole sellaista vaikutusta. Mä oon aina ollut Ilveksen kannattaja ja tulee aina pysymäänkin. No, mitäs pojat? Pojat on lähtenyt risteilylle. Ilveksen mukana mennään. Minkälaisia mietteitä tässä mennään? No ihan hyvin mennään. Mitäs, ootteko veljeksi? Ei, tää on ihan ventovieras mulle. Te ootte ihan vieraana keskenänne, mutta ainakin teillä yksi yhdistävä tekijä on tässä tää ihan järjettömän komea logo. Ja no, Ilves-perhe on Ilves-perhe ja me ollaan täällä juhlimassa. No Ilveksen kannattainen vaatii luonnetta ja sitä se osoittaa, että on pysynyt monta vuotta Ilveksen rinnalla eikä ole kääntänyt takkia. Tuo oli nimenomaan hyvin sanottu, että Ilveksen kannattaminen vaatii luonnetta. Onko se samaa mieltä? No kyllä on. Onko sulla minkäänlaisia hyviä muistoja näistä menneistä kausista, mitä sä nyt oot tässä nähnyt? No viime kausi ainakin oli ihan hyvä ja pääasia, että karsinat voitettiin ja jatketaan liigassa. Onko sulla joku tietty suosikki pelaaja tuossa porukassa? No Masi Marjamäki. No mitäs tää sanoo? No ei sinänsä ole omaa suosikkia, että kunhan ne pelaa hyviä taistelee ja lannistu ja no, muutenkin, että tekee parhaansa koko ajan, niin on hyvä pelaaja. Ilveksen faniristeily, monesko kerta? 4. olisi. 4 vuotta on mennyt aika hurahtaen tässä Ilveksen mukana, mutta tulostahan me ei ole koskaan saatu. Mikä ihme saa sut edelleen kannattavaa Ilvestä? No se on se, että jos, siis se on vaan, että Ilves henkeä ja veren, ei sille, siis me yhdessä voitetaan ja yhdessä hävitään, että se on vaan iso perhe. Eli sulla on tämmönen Ilveksen mallinen sydän ilmeisesti tuolla pumppaa? Totta kai. Puhutaan Tampereen Ilveksestä ja sullakaan nyt ei ikää ihan liikaa ole, niin mikä sun mielestä on se kaikista hienoin hetki Ilveksen kanssa, mitä sä oot koskaan kokenut? Varmaan nämä isot voitot, että kun on voitettu jotakin niin kuin kärkikolmikon joukkuetta vastaan voitettu ja sitten se vaan se tunne, kun tulee maali ja koko fanilauma siellä halailee ja laulaa musiikin mukana ja siis se on vaan se hyvä fiilis ja niin kuin, ei sitä voi selittää sitä tunnetta vaan kun se maali tulee ja alkaa soimaan se maalilaulu ja kaikki on ihan innoissaan. Mutta riittääkö se sulle? Eikö sä haluaisi niinku enemmän? No eihän sitä voi vaatia, jos ei sitä löydy. Ilveksen faniristeilyllä, mitä juhlittavaa tässä ylipäätään on tässä tilanteessa? Mehän nyt ollaan kuitenkin, tiiäksä, Suomen huonoin jääkiekkojoukkue, mitä nyt lähdetään, tiiäksä, SF-liigasta liikenteeseen, niin mikä ihme pistää juhlimaan tämmöistä tilannetta? Aina on syytä juhlia. Aina on syytä. Eli sille löytyy aina joku tekosyy? Ei siihen tarvita tekosyytä. Ilves on hyvä syy. Ootko sä ihan äidin maidosta imennyttä Ilveksen? Kyllä se on sieltä lähtö. Mikä sun mielestä on se tähtihetki, mikä sä oot kokenut Ilveksen kanssa? 85 mestaruus. Olitko Kupittala itse? Olin paikalla. Sinnehän porukka ryntäsi jäälle sitten ihan katsomosta, niin olitko itsekin jäällä? En ollut. Jos sä ajattelet sen 85 jälkeen, niin mikä on semmoinen sykähdyttävin tilanne, mitä on tapahtunut sen jälkeen? Nyt heitit kyllä aika paha. On ollut kyllä kovin hiljasta tässä matkalla. Mutta sä jaksat odottaa. Totta kai. Ilman muuta.
fanit ei joukkuetta jätä, mutta mitä tekee porukka toimistolla? Mitä tapahtuu ihan oikeasti siellä pääkallon paikalla? Ei meistä kukaan tiedä.